jos tekee ruokaa ja leipoa, niin mä joutuisin hakemaan keittiön noita keittiötarvikkeet, kaikki noita vaatikoita, missä kaikki keittiövehkeet on. Ja sitä tässä on paljon sitten muuttunut vuoden aikana tämä järjestys. Mutta kun tämä aamulla taas, se että kun mä olin tuossa pihalla, niin siinä kun seisotaan tuolla huovona ja kävellä, niin mä mietin semmoista, että ei siinä oikein mitään tarvitse tehdä siellä pimeässä, kun pysyt pystyssä ja liikkuu ja kävellä, niin ei siinä sitten mitään tämmöistä voida kuvata, kun on jäkellä lenkkiä tämmöinen ulkoilu, niin ei siinä voi kuvata mitään videota ja tämmöistä. Ja mä ajattelin, että jos mä sit sisällä teen, kun pääsen tänne lämpimään, jos mä sisällä sitten teen videon tuolle. Mä sitten
Tehnyt sen videon ja sitten mä oon sen itse niin kuin halunnut tehdä sen video, että ees kun mä oon saanut testattu, että miten ääni tehdään tähän omalla äänellä ja omalla puhelimella, omalla kameralla. Jos sais semmoisen YouTube-kanavan, että niin kuin, et se yleisö vähän kaipaisi, että mä tekisin äänellä niitä videoita. Mä en oo aikaisemmin niin kun osannut käyttää sitä YouTuben palvelua, että miten siihen ääni vaan tää on tämmönen kiinalainen puhelinmalli, että on hirveen helppo käyttää. Halpa puhelin ja hyvä puhelin, tää kiinalainen ja sitä varten mä niin kun ajattelin, että kyllä mäkin niihin sitten äänen teen näihin videoihin, että omalla